ja mennään. 150, nyppy 30. Oikein täysin nyppy keventää. 100, pitkä nyppy 200. Nyppy 100, nyppy 70. Nyppy oikea laita, 200. Vasen eri yli nypyn keventää, 150. Oikea eri alas, älä. 100. Huomio. Nyppy 10, vasen nopee, 50. Nyppy 70. Vasen eri pitkä. Vasen eri plus pitkä, 30. Huomio, oikea erily nypyn. 30, vasen eri miinus. 50. Huomio. Nyppy heti, vasen nopee, pitkä. 100. Oikea eri plus pirun pitkä. Nyppy 70. Huomio, vasen eri miinus. 50. Oikee eri jatkuu, oikee täys miinus yli nypyn 70. Oikee täys 30, nyppy hyppää 150. Vasen eri plus yli nypyn 70. Vasen eri huomio, nyppy heti, vasen eri miinus pitkä 70. Huomio, nyppy heti, vasen eri miinus 70. Oikee eri. Taas. Oikee eri 100. Vasen täys miinus yli nypyn 30. Oikee eri aukee. Haisee bensa ihan vitusti. 150. 151. Nyppy heti vasen täys miinus. 150. Nyppy 301. Nyppy oikee laita 100. Huomio, huomio. Oikee hidas. Tästä tää lonkulmata oikein hidas. 70. Vittu! Nyppy oikein laita 100. Lyhyt vasen eri 30. Vasen täys 50. Oikee täys 100. Vasen eri plus 100. Vasen täys 100. Nyppy heti vasen täys 150. Oikee täys miinus yli nypyn kirraa. Vasen täys 70. Nyppy 70. Nyppy 50, nyppy oikee laita 201. Oikee täys miinus yli nypyn 100. Vasen täys yli täys miinus yli nypyn 50, oikee täys yli nypyn 151, nyppy oikee laita 150, huomio vasen eri miinus, ja huomio vasen eri miinus, nyppy 50, oikee täys 151, nyppy hyppää 150, vasen eri plus yli nypyn 30, oikee täys 200 maali.